tietysti se on meistä kaikista lahtelaisista kiinni se, että tämmöisiä asioita annetaan tapahtua. Siirrymme Lahden taiteilijaseuran galleriasta aseman nurkille. Kondomia ja nuoria taiteilijoita. Valokuvaaja Janne Lehto, mikä on sinun erottinen panoksesi tässä erottisten viikkojen City Gallerian näyttelyssä? Minun panokseni on semmoinen, että olen tehnyt tänne tämmöisen valokuvanäyttelyn, joka on hyvin klassisen erottinen ja kauneutta on lähinnä pääjuttu, kauneus ja rakkaus. Ja sitten myös on tehnyt tämmöisen eroottisen ehkä tilateoksen, joka peilaa suhteen taustapuolta, että mihin suurin osa suhteesta päättyy turmio ja tämä teos niin kuvaa tavallaan suhteen loppumista ja sen roskean jätöksiä, mitä tästä. Kun nopeasti silmäilee tuota valtavan suurta valokuvaseinää tuossa, missä noita sinun töitäsi on, niin minulle jää siitä sellainen yleiskuva, että tämä sinun kuvaamasi erotiikka on sellaista juuri sievää ja herkkää ja kaunista. Ja sitten kun käännän pääni oikealle, niin näen noita kumille haisevia kondomeja. Mikä yhteys niillä on noihin sinun töihisi? No, mun töihin niillä ei ole minkäännäköistä yhteyttä. Että mä toivon aina, että ihmiset tulee katsoa tänne, niin ei yhdistä mitenkään näitä. Niillä on hyvä niin kuin oma puolensa, että näinä aikakausina, kun nämä taudit myllertävät ja muuta, niin niitä tarvitaan, mutta mun mielestä meiningin pitäisi olla niin puhdasta ja aitoa, että tuommoisia ei tarvittaisi. Siinä se, että se on siistiä, tai siisti on väärä sana, vaan että se on kaunista. Se ei ole sitä, että niin mennään tuonne kapakkaan ja isketään joku nainen ja sitten lähdetään sen mukaan ja nussitaan aamulla kysytään, että hei, mikä sun nimi on. Vaan mun mielestä lähtöpiste pitäisi olla, jos mahdollista, niin siinä, että ihmiset tutustuu toisiinsa ekana todella hyvin, ennen kuin tapahtuu mitään tällaista varsinaista rakastelua. Että se on kaunista. Mä haluan sen, että hyvin moni ihminen yhdistää erotiikan, siis seksiin. Ja se, että se luisuu semmoisen juttu, että se on sitten tällaista hauskanpitoa. Mä käsitän erotiikan justiin niin kuin aikaisemmin sanoin, että se on tällainen tunne on niin ekana. Mutta ei välttämättä tarvitse johtaa mihinkään. Että se voi olla pelkkää koskettelua ja semmoista. Nykyaikana hirveän monet ihmisten tunteet ja aistit tavallaan puhutaan pukki, eli kaikki on niin älyttömän tietoista, että kaikista asioista ihmisillä on liuta sanoja käytössä ja liuta erilaisia sovinnaisia käyttäytymismuotoja. Onko tämä erotiikkakin nyt sellaista, että tätä yritetään puhua pukki tällaisilla erotiikan viikoilla? Sanotaan, että siis erotiikka sinänsä on jo puhuttu pukki. Tai tämmöinen, se nostettiin ehkä 2-3 vuotta sitten, siitä alettiin lehdissä oikein kunnolla jauhailla muualla, mutta se mitä minä haluan tuoda kuvillani ulos, niin se on niinku minun mielestä tätä oikeata erotiikkaa. Joskus tekis toisin.
sinä sitten